Rokisa, what do you think about our fart contest, Mr. Methane? I think it's a very good idea, and I think we should have an English fart competition, and then world, you know, everybody, different nationalities all come here, and all... I think everyone have tried their best, but second attempt is better. Making me realize how difficult it has to fart. Yeah, obviously it's not difficult to fart, but it's farting in common states and timing, and timing. Elikkä ilmiselvää kisajännitystä. Aha, Alex from Russia, elikkä Alex Venäjältä, hei, nyt iso kova. Täällä on pari miestä tullut vissiin samasta maasta, molemmat lauteilla, both he and he from Russia. Alex, say when you're ready. Loistava kisa-avaus. Take it. Take it. Täällä on ensimmäinen nainen lavalla, tai tyttö. Ja mikäs tytön nimi on? Tuolta on tippunut kaikki nämä paperin palat nytte. Mikä sun nimi on? Ensin sanoin, että Taru, ja nyt se sanoin, että Pekka. Minä en tiedä kumpi se on. Ah, no niinpä olikin, se oli tämä. Sano, kun nämä tippuu. Elikkä nyt kannustusta. Meditation, yoga. Okay, I can chat now because there's a knock. Elikkä taas on saatu ulkomaalaista verta kehiin, tai sanotaanko jotain muuta kuin verta, mutta jotain erityistä kuitenkin. Vladislav Venäjältä. Vladislav from Russia! From Russia with fart! Say when you're ready. Aquí está.
blood is love from Ross. Any Alex, Alex from Russia with Bob is again. Selvinnyt. Alex! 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 What do you want to say about your race? Want to say something? Aika hiljainen mies, mutta tulihan sieltä kun vähän ponnistaa. Ja eniten asiaa, mitä tänä päivänä on tullut. Siinä voittaja. Ja eipä tule matka eväntä pula, kun lähtee. And then need something to eat when you go back to Russia. Can you? You can spell also. Have you seen the best? Hey. Oh, I think I will eat it with my friend. All them? All them. Okay, kaikki kuulemma menee kaveritten kanssa. Voit perkele joka päivä, jos ei tule. Farting. The best drinking in the world. We fart with it. And it's present for you. Yes! Yes. Yes. I just wanted to say a couple of words about drink. It's actually called kvass. It's a traditional Russian drink to fart. It looks like a beer, but it's non-alcoholic and it's
it works perfectly. It turns into gas immediately and with very, very high efficiency. Elikkä kyseessähän oli suuri osa ymmärtäkin varmaan, että teräkäs on perinteinen juoma, jolla tehostetaan pieruun voimaa. Ja mausta en sano mitään, mutta pahasti epäilen, että saattaa maistua ihan paas. No ei se varmaan sille, mutta hyvänä se varmaan maistuu. Mutta tuntuu toimimaan, jätkät veti asennesuorituksen. Aplodit vielä kummollekin, hei! Ja vielä kertaa. Kummollekin tuli hyvä tuuri. And now, Mr. Methane! Mr. Methane, doping ain't no allowed, or is it? Doping on sallittua, kun hän kiusasi. Doping is allowed. I don't know what is it, but it... I don't know. Is it? Yes, yes, it's it. Strana Igraet. It went right. I can don't speak. I can read the letters. But Strana inside. I don't understand what it means. Was Otsakovsky. Tuulettamista sillä aikaa, kun tekniikkaa hoitaa housun hommansa, eli laitetaan joukkueputki paikalle, okei. Okay. Aiokana... Kuuluko kottarit se hintaan? Kuuluko kottarit tuohon hintaan? Eli kottareilla saatte työntää sinne, minne haluatte, että niin siihen kattoi sitten. You can use this carries to... You can use it. Just pull it to Russia. It's not long, Tony. Joo, kaverithan voisi laittaa tänne seisovan pöydän. Okei, niillä on jätävät... They have... Heillä on matkalaukku mukana. They have a luggage with them. Now it goes to Russia. Real attitude. Menisi ihan kokonaan venäläisten onnitteluksi ja tuuletteluksi. Muistakahan sitten sekin, että toiseksi tuli tämä suomalainen pitkä tukka Pekka. Missä on Pekka? On. No niin, sieltä Team Russia! Do you wanna hold your hands as Finnish idiot follows? Say when I start. Now! Plus, va, three.
few seconds. Aika. You have a second attempt. Pojat olis purkaa paineensa jo tuossa sinkkukisassa, mutta katsotaan miten joukkojen homma toimii. Ja nyt katsotaan miten pojalla lähtee. Ja Mr. Methane oli sitä mieltä, että hänellä on nätin väliset pöksit. Minkä hän takia hän tykkää? No niin, käännetään kello, say when. Nyt lähtee. MacGyver from Russia. Kuvia tai nimmareita, niin siitä ruvetaan